No niin, morjesta vaan. Nyt ollaan täällä Ruunaan matkailualueella osoitteessa Neitikoskentie 47 Pankakoski ja Lieksa. Mä tulin tänne eilen pimeiseen aikaan. Se oli siinä joskus 12 aikaa ja se oli kyllä virhe tulla niin myöhään, koska tiltan pysyttäminen oli siellä ongelma. Mutta ei voinut mitään, kun aikataulu ei antanut myöten ollenkaan. Kiirettä aina. Kello on nyt 15.20, että tänään mä vähän sillallen tässä. Mulla on tuolla teltta tuolla ja nyt pesin pyykkiä tuossa heidän pesulassa ja laitan pyykit kuivumaan tuon narulle. Ja nyt otellaan, että kuivuu, että mä otan tässä ihan rauhallisesti vaan, ja varmaan huomisen saakka täällä, ja sitten huomenna uuteen paikkaan sitten taas. Joo. Täytyy nyt katsoa, että illemmalla tuonne jonnekin kävelemään, vaikka kun tässä on vähän energiaa kerättyä. Tuli nukuttua sen verran huonosti viime yönä, että kun vasta 3 aikaa voisin nukkumaan, kun tappelin sen teltan kanssa semmoisen 2 tuntia tuossa. Teltan pystytyksestä on kokemusta, mutta oppi ei kaikki, eikä sitä opi tässä näin ajan myötä, kun vaan harjoittelee. Tässä menee näköjään autoja menee vähän väliä, ja mä teen tässä videota, varmaan ihmettelee, että mitä tää ukko tässä häpisee tähän puhelimeen, mutta joo, tämmöistä seutua tää on tää. Joo, oli vähän jännää eilen ajalla pimeällä tänne, kun sai pelätä noita peuroja ja hirviä ja kaikenlaisia metsäeläimiä, mutta yhtään ei tullut vastaan aikaa, että sen sijaan sain kyllä kuvattua mun liikavälillä hienoja maisemia tuossa matkan varrella ja semmosia, mitä kannattaa ottaa talteen. Kyllä tästä reisusta kannattaa paljon kerätä muistoja, koska harvoin tänne Pohjois-Karjalaan pääsee, tänne mitä asiaa on. Joo, tää on sen verran kaukana kuitenkin mun kotipitäjästä, että ei tänne tullu lähettyä ja eikä siinä oikeastaan mitään järkeäkään lähteä tänne ajamaan niin jatkuvasti, että meillä olisi tännekin muualla Säylä-Karjalaan. Mut kyllä tää on ihan kiva viettää lomaa vielä tälleen, että mä oon usein aina ennen ollut mökillä tuolla Tammelassa ja nyt sitten päätin lähteä tänne ensin Nurmekseen ja sitten Lieksaan vähän kiertämään tätä Pohjois-Karjalaa ja sitten tässä sitten palomatkaa sitten jostain Outokummun Jyväskylän Jämsän kautta sitten takas mökille Tammelaan. Joo. Siinä vielä tulee lisää porukkaa. Täällä on paljon porukkaa täällä. Täällä on pisimmältä tulleet on Hollannista asti on yksi auto, sitten on saksalaisia, venäläisiä ja tietysti suomalaisia. Täällä on väkeä, ei ole yksin täällä mikään hyvä asia. Joo. Tässä kävelee tänne päin. Tuossa taustalla on tuo päärakennus ja respa. Mä käydä tänne mun teltalle päin tästä. Ihmiset kattelee, kun nekään tekee tämmöstä videoblogia täällä. Tää on ihan kiva kertoa tämmösiä matkakokemuksia tuonne noin yleiseen jakoon tuonne YouTubeen. Tässä on tämmönen tästä ajattelee joku koskikierros, joku karhunpolku, semmonen juttu. Täällä on tosiaankin täällä porukkaa on.
tuossa on. Siinä näkyy muutamia telttoja. Tuossa äsken oli. Sitten tota. Mennään tuon mun teollanne päin. Puhelimen akkua kuluu tässä, mutta ei se mitään, saadaan täällä sähköä kyllä, ettei täällä mitään hätää sillä ei ole. Sitten vaan lataukseen uudestaan. Se on ihan, ei se mikään ongelma ole täällä, kyllä tää sähköä saa. Sähköä saa tulee. No niin, siellä näkyy jotain. Tossa toi. Tossa tommonen grillikota ja heti sen vieressä on mun auto ja mun teltta. Ja täällä pääsee tosiaankin hyvin pääsee autolla lähelle kyllä suoraan viereen ajamaan. Tää on kyllä se kätevä kyllä tää Ruunaan matkailu Neetikosken tää retkeilyalue. On lämmintä täällä, mutta olisi pieni tuulipide käy, niin ei kyllä haittaa mitään. Siinä on meikäläisen tuo residenssi. Siinä on tuoli ja tommonen 4 hengen teltta. Ja siinä on vähän retkeilyaluemäisesti pyykkiä kuivamassa. Joo, pakko oli pestä, kun tota tämmöisen saa joka päivä vaihtaa tota kaikki alusvaatteet ainakin, että oli pakko pestä täällä. Ei se maksanut kuin 5 € täällä ja pesuainettakin sai lainaksi siihen kaupan päälle sitten, että ei tarvinnut omia sitten tota olla, koska en mä ollut ollenkaan varautunut siihen, että pitäisi pesuainettakin olla mukana, kun en ole tätä leirintäalueelämää niin hirveästi harrastanut ennen tota, että mutta oppii eikä kaikki. Joo, ehkä ensi kerralla sitä muistaa ottaa oman ja sitten lisäksi täytyy muistaa ottaa myös kunnon pyykkinarua. Että onhan tommoista perusnarua toi, että saa nähdä miten kauan toi kestää, mutta ensi kerralla sitä pyykkinarua, että tota, tää on oikein, kyllä mä tuun tämmöstä perinnettä jatkamaan täällä, että tää teltta on ihan kivaa ja tää on myöskin halpaa, ettei, koska ei mulla rahaa maksaa mitään mökkiöitä. Ne mökkiöitä, tää telttailu täällä maksaa, onks tää nyt joku vajaa 20 per yö yhdelle henkilölle tää, niin tota sopii ihan hyvin mun lompakolle kyllä, koska bensuihin menee niin paljon rahaa ja tuohon autoon, että sitten majoituspuolesta on pakko säästää ja kuitenkin haluu liikkua näin kesällä kun lomaa on, niin tota, tekee mieleen kyllä liikkua, että ettei viitti kotonakaan olla, enkä mä halua aina meidän mökilläkään olla siellä, se on tarpeeksi kyllä oltu, että joo, josko mennä istumaan tähän hetki tuoliin. Ai. No niin, joo, tää on ihan mukavaa kyllä tässä näin. Joo, no mä rupean tässä miettimään, mitä mä teen täällä seuraavaksi. Mä oon täällä huomisen asti täällä. Ja sitten huomenna varmaan sitä kolille kenties, kun mä jaksa tänään lähteä sinne. Se on taas sitten semmoinen päivän juttu sekin, että se on sitten tota, ei sinne jaksa nyt lähteä tästä hiihtämään. Tai niin kuin menee. Joo. Jeps, mutta ei multa muuta. Mä palaan taas asiaan. Moi.